Moi! Tervetuloa seuraamaan Tarinoita Pohjois-Karjalasta YouTube-sarjaa. Tässä sarjassa tsekkailemme pohjoiskarjalaisessa luonnossa, vähän kaupungeissakin, tutustutaan alueen historiaan, kuullaan taruhohtoisia tarinoita, tavataan mielenkiintoisia ihmisiä. Osa tarinoista on tiukkaa faktaa, osa sukupolvelta toiselle kerrottuja tarinoita, joiden todellisuuspohjasta ei ole tarkkaa tietoa. Ollaan täällä Lieksan Kitsissä Mustan Mäntyjärven rannalla. Tuolla puolella on Valkea Mäntyjärvi. Tätä aluetta on suomalaiset asuttanut jo tuhansia vuosia. Tuossa Valkea Mäntyjärven toisella puolella on löytynyt peuranpyyntimonttuja. Siellä on myöskin kivikautuisia asuinpaikkoja. Ja miksi ne muinaiset suomalaiset tuli tänne? Eikö olisi ollut paljon helpompi pysytellä tuolla etelässä, kun tulla tänne nälkää näkemään maahan, jossa pakkasta on suuri osa aika vuodesta. Nälkää näkemään. Ruuan perässä tänne kuitenkin tultu. Ja kun ruuan perässä tänne on tultu, niin yksi tärkeimmistä energianlähteistä, mitä suomalaiset täältä sai, oli kala ja ennen kaikkea hauki. Ei ole ollut nailonverkkoja, ei ongenkoukkuja, ei siimaa, ei puukkoa, jolla perata kaloja. On helppo kuvitella, että koskemattomissa luonnonvesissä, neitsellisissä paikoissa, joissa ei ole kalastusta harrastettu ollenkaan, ne on kuhissut kaloja ja että sieltä on ollut helppo saada elanto. Kuitenkaan näin ei ole ihan ollut, kun ei ole ollut motonettia, josta voi ostaa kalastustarvikkeita, vaan ne kaikki on pitänyt rakentaa tästä ympäröimästä luonnosta. Niin ihminen on kuitenkin selviytyjä ja on keksinyt tapoja, kuinka niitä kaloja voidaan pyytää. Ensimmäisiä pyyntimenetelmiä oli erilaiset katiskat, rysät, merrat, joita ihmiset rakensivat puusta. Niillä pyydettiin ennen kaikkea kevätkutuisia kaloja. Ja hauki oli ravintoa ympäri vuoden. Keväällä pyydettyjä haukia kuivattiin, jolloin ne säilyi hyvin. Kuivattu hauki oli myös kun kaupankäynnin alkaessa erittäin tärkeä vientituote, jota vietiin aina Keski-Eurooppaan asti. Paljon on kalastusvälineet noista päivistä kehittynyt ja vaikka tämä ei nyt sitä viimeisintä teknologiaa olekaan, niin katiska on edelleen erittäin toimiva kalastusväline. Moni on pitänyt minua niin kuin tinkimättömänä vapaakalastajana, mutta kyllä katiskallakin tulee pyydettyä ja täytyy kyllä myöskin sanoa, että kyllä sillä katiskalla ne parhaat saaliit tulee, niin kuin tänään tuutte näkemään. Monta reissua se on pelastanut ja se on siitä hyvä väline, että se oikein käytettynä niin on myöskin luontoystävällinen. Nimittäin tässä katiskassa on täällä tämmönen rautalanka, joka estää norpan menemään tuonne katiskaan. Eli tää on niin sanottu norppaystävällinen katiska. Tässä Lieksan alueella ei ole niitä norppia nähty, mutta eihän sitä koskaan tiedä, niin on se kaikista varminta käyttää tämmöistä norppaystävällistä katiskaa. Norppaystävällinen katiska estää tietysti myöskin muiden nisäkkäiden, kuten esimerkiksi majavan menemisen tuohon katiskaan, ja siksikin se on hyvä. Kehittyneemmissä katiskoissa tuon nielun saa myös kiinni. Se on tehty ennen kaikkea sitä varten, että kun katiska jätetään rannalle, niin se ei pyydä sitten eläimiä, kuten lintuja ja muita vipeltäjiä sieltä. Mutta nykypäivänä kun suositaan tämmöistä kalaystävällistä kalastustakin, niin miksipä sitä ei voisi käyttää myöskin kalastaessa. Eli jos ei halua vahingoittaa niitä kaloja, mutta haluaa kuitenkin kokea katiskalla pyynnin riemua, katiskan laskua, katiskan kokemista, niin tuohon voi laittaa vielä luukun eteen, jolloin kalat ei pääse sitten uimaan pyydykseen sisälle. Toinen hyvä vaihtoehto, jota olen myöskin kokeillut, niin täällä on takana tämä poistoluukku, josta kalat yleensä otetaan pois. Mutta jos ei halua sitä saalista, niin sanotaan, että lähestulkoon 100% kaloista, jotka ui katiskaan, niin ui sieltä myös pois, jos jättää tämän takaluukun auki. Ja se on myöskin hyvin sellaista kalaystävällistä kalastusta. Katiskapyynnin
Hyviä puolia on muun muassa se, että voit viskata sen katiskan tuonne pyyntiin ja antaa sen hoitaa hommat ja sillä välin voit itse tehdä jotain ihan muuta. Niin kuin minä nyt tässä käsittelen näitä puumateriaaleja. Mutta se ei ole ihan sama, että mihinkä sen katiska heittää. Tietysti vuoden aika vaikuttaa siihen erittäinkin paljon. Mutta semmoinen nyrkkisääntö on minusta hyvä, että aina kylmään veteen. Etsitään se 4-asteinen vesi. Nyt edetään vielä toukokuuta, vesi on hyvin kylmää, niin mä pystyn laittamaan aika rantaveteen. Ja olen tämän työuran jälkeen kokemassa se ensimmäinen kerta. Mutta kesällä on joutunut joskus pistää jopa yli 20 metriä. Mutta tärkeintä, että vesi on kylmä, koska se saalis säilyy siellä kylmässä kaikista parhaimpana ja maukkaimpana. No niin, päivän hommat on tehty ja laitoin tuossa just telttasaunakin lämpimään. Mutta ennen sitä päivän jännin hetki, eli käydään kokemassa tuo katiska. Jäät on lähtenyt täältä pari viikkoa sitten ja senkin jälkeen on ollut vielä melkoisen viileät kelit, eli rantavesikin on edelleen kylmää. 4-5 asteista vasta ja niin kuin näkyy, niin puissakaan ei ole. Pienet silmut ehkä alkaisi kohta olla tässä koivussa. Mutta näin ollen niin katiskassa saalis säilyy pitkään tuoreena, matalassakin. Ei tarvii vielä etsiä niitä syviä paikkoja. Tuohonhan se katiska tuli laitettua ja niin kuin näkyy, niin kirkkaita kylkiähän sieltä näkyy, että taitaa sillä jotakin olla. Katsotaan. Onhan tähän painoakin ihan kivasti tullut ja saunakin kun on kohta lämmin. Oi. Ykkösolutta siellä on ainakin. On yksi santtu on kanssa. Maistetaan. Muutama huomioarvoinen asia saaliin käsittelystä. Tässäkin vaiheessa, kun on saaliin nostanut tähän rannalle, niin sieltä ei kannata ottaa mukaan kuin vain se, mille on käyttöä. Kaikista parhaiten saalis säilyy tuolla kylmässä vedessä katiskassa. Katsotaanhan nyt, että onko kohdillaan. Ai että on raikasta ja kylmää. Tämmöisetpä oli meillä seikkailut ensimmäisessä jaksossa Pohjois-Karjalassa. Tuosta saaliista voi vielä sanoa, että ei tuossa nyt kaljaa aamuun asti vielä juoda, mutta jos haluat Pohjois-Karjalassa kokea sen, niin laitat isommat satsin jäähtymään. Katiskajäähytys on kaiken lisäksi erittäin ekologinen tapa. Se ei kuluta sähköä. Mutta jos haluat nähdä lisää näitä Pohjois-Karjalan seikkailuja, niin pistä tili seurantaan. Ensi kertaa. Kippis.